siirtykää vaan punaisen maton puolelle jonottelemaan siihen. Menkää niin jonottamaan. Kuinka se oli tällä? Oletteko te pääpari vielä? Niin, tässä on sellainen kestävä, että saako meistä sen. Mä oon kato eri värinen. Mä joudun ottaa vatsaa sisään. Jokaisessa on semmonen, missä yritän pidottaa. Kun te menette saliin, siitä alkuvuosta saa ottaa määrättömästi kuvia. Mutta kun elokuva lähtee pyörimään, niin pitäkää puhelimet taskussa. Ja älkää paljastako kenellekään elokuvan sisältöä. Haluaisin toivottaa heidät tänne vuorotaidon meidän kanssamme. Tervetulleeksi Hannu-Pekka Björkman, Konsta Laakso ja Linnea Leijon. Mä en tiedä, oliko tätä valmennettu yhtään tämmöisen, mutta nyt saa sanoa, nyt saa lähettää terveisiä, jos haluat. Terveisiä. Kaikille. No nyt sitähän sanotaan, että näyttelijän elämänkaari voi kertoa lyhyessä, kolmessa lyhyessä lauseessa. Kuka tuo on? Tuossa se on taas. Ai, se elää vielä. Tämä alkaa sitten se tuossa se on taas vaiheessa. Siitä pahoittelut. Mutta haluan ehdottomasti kiittää Tonia todella paljon, joka soitti minulle autoon ajaessani kohti Lapuaa. Rohkea lähteä tekemään elokuvaa myöskin. Ikään kuin out of the box. Ja että siihen on rohkeutta ja sitten löytyy ihmisiä, jotka on valmiita lähtemään mukaan, sekä paikallisia avustajia ja se valtava joukko ihmisiä, joka Lapualla nähtiin. Se oli aika mykistävää. En muista koskaan olleeni sellaisessa kohtauksessa, jossa on niin paljon ihmisiä. Ja myöskin se, että miten se hoidettiin tuotannon puolesta, niin siinä on monella tuotantoyhtiöllä oppimista. Mutta minä annan mikrofonin tälle viehättävälle pariskunnalle, jotka ei nyt saisi olla pariskunnalle. Joo, ennen kaikkea kiitos Tonille luottamuksista, että sain tulla tähän leffaan mukaan. Kiitos siitä. Tässä on ollut valtavasti hommaa ja on ollut erittäin hieno olla mukana. Ja mitä pidemmälle kuvaukset on edennyt, niin mun mielestä Tonia pitää myös kiittää siitä, että tämä elokuva on ylipäätään tehty. Mitä pidemmälle kuvaukset eteni, mulla vahvistui se käsitys, että tämä elokuva on pakko tehdä. Ja nyt on hyvä aika tehdä se. Ja kiitos teille kaikille, jotka olette sen mahdollistaneet. Ja tietysti arkisissa näyttelijän työssä kiitos kumppanuudesta ihanille näyttelijöille. Kiitos. Olisi pitänyt mennä seisomaan eri järjestykseen, niin olisi vielä jotain puhuttavaa tässä välissä. Mä haluan kiittää teitä kaikki, jotka tulit tänne katsomaan. Meistä kolmesta näyttelijästä kukaan ei ole nähnyt vielä tätä elokuvaa. Niinpä mä tässä vaiheessa voisi sanoa, että hei, se kohta sitten, koska me tullaan olemaan yhtä yllättyneitä ja toivottavasti vaikuttuneita elokuvan lopussa kuin te. Kiitos Toni, Tuukka, Pekka, Mikko. Tämä oli upea projekti tehdä ja nyt me päästään näkemään, että mitä tuli tehtyä. Kiitoksia. Nyt voidaan siirtyä saleihin, jossa alkaa ensimmäinen näytös aivan hetken päästä.